kokoista hanke on osallisuushanke, jossa pyritään kulttuurihyvinvointia lisäämään ja osallisuuden kokemusta myös. Ja osallistujana hankkeessa on 16-64-vuotiaita työelämän ulkopuolella olevia ihmisiä. Ja tosiaan tarkoitus nostaa osallisuuden kokemusta. Tietysti myös jatkopolkuja suunnitella ihmisille, jotka on tullut hankkeen toimintoihin mukaan. Ja keskeinen ydin tässä hankkeessa on työkokeilijaryhmät, jotka tekee yhteisprojektia. No alkuahan tässä oli paljon sitä ryhmäytymistä ja yhdessä ihmeteltiin, että iso porukka tuli samaan aikaan, että vähän niin kuin toisiin ihmisiin tutustumista. Ja minusta oli oikein hyvä, että siinä niin kuin oli aikaa sille tutustumiselle ja jotenkin myös se, että kun katsottiin näitä kaikkia ihmisten vahvuuksia sillä lailla, että mitä niin kuin muuten niin kuin elämässään tekee ja minkälaisia asioita osaa, niin sitten osattiin ehkä vähän tätä mallailla tätä yhteisöprojektiakin sen mukaan, että kunkin vahvuuksia siinä on sitten toivon mukaan ainakin on päästy hyödyntämään. Tämä on mennyt tosi nopeeta, että on ollut tosi paljon hommaa, mutta ei ole tuntunut semmoiselta kiireeltä kuitenkaan. Ja sitten on ollut silleen, että kaikki on osannut tehdä niin semmoisia juttuja, mistä on tykännyt. Niin musta tuntuu, että on silleen aika sutjakkaasti kaikki edennyt ja mennyt ja on ollut mukava aina tulla ja on päässyt silleen kunnolla tekemään, eikä vaan sitten silleen istumaan ja katsomaan vierestä, vaan silleen annettu toteuttaa itseään. Ideointivaihe oli varsin hauska justiinsa, että saatiin irrotella kunnolla, että niin kuin kaikkia ideoita mietittiin, eikä tarvinnut silleen miettiä, että onko tämä toteutus mahdollinen vai ei, ja sitten alettiin siitä yhdessä sitten miettimään. Että ja aika paljon kuulosti nauroa olevan, että itsekin nauroin aika paljon. Että kun kaiken maailman hullutuksia keksittiin ja varmaan sieltä pöhköimmästä päästä me sitten valittiinkin meidän tähän projektiin. No on vaikuttanut silleen, että kun on saanut sen rytmin silleen, että täällä on käynyt ja niin on tuntunut arki taas semmoiselta kivalta. Ja sitten aina kun täällä on, niin saa silleen energiaa loppupäiväänkin, kun on niin mukava porukka ja on semmoisessa työn touhussa. Ollut tosi kiva, että kaikki on erilaisia ja sitten pystyy itsekin olemaan paljon enemmän oma itsensä, kun näkee, että kaikki on niin semmoisia kuin on. Ja kukka ei millään tavalla kato kieroon tai ajattele mitenkään, että kaikki saa olla just semmoisia kuin on ja otetaan hyvin mukaan. Sitten on päässyt tekemään niin kuin vähän haastamaan itseäsi ja tekemään uusia juttuja, että vähän ollut semmoisessa niin kuin projektimanagerointin roolissa vähän, että niin kuin media tai niin kuin sidosryhmä ja somejuttuja ja budjetointia ja ylipäätään päätetty ja mietitty niin kuin tuommoisia sitten käytännön asioita tuossa meidän työryhmän kanssa. Täällä on niin kuin niin paljon kaiken maailman taitajia ja niin kuin ihan koulutettuja ihmisiä, niin jotenkin seurataan sitä niiden työprosessia ja niin kuin minkälaisia, miten erilaisia näkökulmia ja lähestymistapoja ihmisillä on kaikki juttuihin. Niin se on ollut semmoinen ehkä iso anti. No ainakin tämä, että jos niinku luova tekeminen kiinnostaa sillä, että ymmärrän, että monilla on se, että se luova tekeminen voi kiinnostaa, mutta se pelottaa ihan helvetisti ja se, niinku, että kyllähän olisi siistiä tämmöistä niinku lähteä tekemään, mutta enhän minä osaa mitään. Että se on varmaan ollut täällä semmoinen iso plussa, että meillä on, niinku, on joitakin ihmisiä, joilla on niinku tietyissä jutuissa aika paljon kokemusta, että ne olisi niinku aika varmalla otteella lähtee niihin hommiin ja sitten ehkä ihmisiä, jotka vähän niinku saattaa arastella sillä, että niin kuin haluaisin tehdä, mutta en ehkä uskalla, mutta että kun tässä on sitten kuitenkin tämä puoli, että ei mitään ei tarvitse tehdä yksinään, vaan se on sitten aina sillä, että niin kuin voi työntekijän tai sitten jonkun toisen työkokeilijan kanssa tai isommassa porukassa voi niin kuin osallistua, että semmoinen aika turvallisesti on varmaan päässyt semmoisiin monenlaisiin uusiin juttuihin, että mä sanoisin, että se
kynnys voi tuntua niin kuin etukäteen hirveän korkealta monenlaisiin asioihin, mutta että kyllä se sitten täällä kun on näitä tämmöisiä monelle ihan uudenlaisia juttuja tehty, niin se on sitten saattanut verrattain niin kuin helposti mennä loppujen lopuksi.